Hei, olen Reija Tuomisalo, SOS-kriisikeskuksen päällikkö. Eli täällä vastaan kriisivastaanoton toiminnasta ja vertaistukiryhmien toiminnasta. SOS-kriisikeskuksesta voi hakea kriisityöntekijälle keskusteluaikaa, mikäli on kokenut jonkun vaikean elämäntilanteen tai traumaattisen kriisin. Ja täällä voi käydä semmoisen keskimäärin 5 kertaa tapaamassa kriisityöntekijää. Yksi kerta on semmoinen tunnin verran keskustelua. Täällä voi käydä ilmaiseksi maksutta. Ja lisäksi voi tulla vertaistukiryhmiin, eli jos on äkillisesti läheisen menettänyt tai tukea tarvitseva nuori aikuinen, niin voi tulla keskustelemaan toisten saman kokeneiden kanssa. Valtakunnallinen kriisipuhelin toimii useissa kriisikeskuksissa ja meillä on paljon vapaaehtoisia koulutettuja ja työntekijöiden tukemia vapaaehtoisia vastaamassa ja myös sitten meidän työntekijät vastaavat kriisipuhelimeen. Vertaistukiryhmiin tullaan haastattelun kautta, eli työntekijä ottaa yhteyttä ja keskustellaan siitä, että onko tämä sopiva tukimuoto omaan elämäntilanteeseen ja voiko sitoutua käymään koko sen useamman viikkoisten tapaamisten ajan, koska tärkeää, että kaikki pääsee paikalle, jotta siitä muodostuu semmoinen vertaistukea tuottava prosessi. 10-15 kertaa viikoittaiseen kertaan. Ja sitten me järjestetään myös tämmöisiä valtakunnallisia intensiiviryhmiä, eli no viikonloppuisin kokoontuvia 2 kertaa vuodessa on yksi jakso, ja sinne voi tulla mistä päin Suomeen tahansa. Apu on maksutonta, paitsi kriisipuhelimeen, kun soittaa, niin joutuu maksaa sen normaali operaattorimaksun. Ja sitten näille intensiivikursseille, niin niistä otetaan pieni oma vastuuosuus. 3/3 meidän kriisivastaanottoasiakkaista on henkilöitä, jotka tulee muulla kuin suomen kielellä. Eli he voi tulla englanniksi, ruotsiksi tai sitten tulkin kanssa tänne. Ja heitä tulee aika paljon meille vastaanottokeskuksista ja oppilaitosten lähettäminä tai he ottavat itse yhteyttä. Suurin tulosyy on ihmissuhdeongelmat ja erilaiset perhe- ja pariongelmat. Eli ne on yleensä kärjistyneitä perhetilanteita, kriisejä. Sitten on paljon läheisensä menettäneitä ja sellaisia henkilöitä, jotka on huolissaan läheisestä. Esimerkiksi läheinen on itsemurhaa yrittänyt tai on muuten tosi haastava tilanne. Toki laidasta laitaan tilanteita, mutta nämä on suurimmat tulosyyt. Sitten maahanmuuttajataustaiset henkilöt, jotka on tulleet pakolaisina tai turvapaikanhakijoina, niin heillä on sit monesti traumaattisia tilanteita sieltä kotimaasta, jotka nousee pintaan, sit, kun on päässyt tänne vähän niin kuin rauhallisempaan ympäristöön. Me pyydetään palaute aina asiakkaalta viimeisellä kerralla, samoin kuin näissä vertaistukiryhmissä viimeisellä ryhmäkerralla. Ja asiakkaat on tosi tyytyväisiä pääsääntöisin, antaa tosi hyvää palautetta. Ovat kokeneet, että heidän erityisesti toiveikkuus on noussut ja elämää haittaavat ongelmat vähentyneet. Ja samoin ne, jotka ovat kokeneet, että heillä on itsetuhoisia ajatuksia, niin ne on runsaasti ja merkittävästi vähentyneet. Ja rahoitus tulee pääsääntöisesti STEAlta, eli sosiaali- ja terveysministeriön avustusyksikkö, joka jakaa Veikkauksen varoja sosiaali- ja terveysalan järjestöille. Ja sitten SOS-kriisikeskusta, joka palvelee pääkaupunkiseutua, niin rahoittaa myös kaupungit ja suurimpana Helsinki, jonkun verran Vantaa, Espoo. Ja sitten saadaan lahjoitusvaroja ja pieniä summia esimerkiksi pääkaupunkiseudun seurakunnilta. Toki se, että me toimitaan tämmöisellä alueella, missä on 1,5 miljoonaa asukasta, niin kuin tämä koko pääkaupunkiseutu näin laskettuna. Ja meillä leimallista on tietysti se, että me ollaan vanhin kriisikeskus, kun täytetään 50 vuotta 1.4. Ja se, että täällä on paljon maahanmuuttajataustaisia asiakkaita, se on leimallista. Ja sitten meillä on paljon näitä vertaistukiryhmiä, joihin tulee koko ajan niin paljon hakijoita, että ei ihan kaikkia voida ottaa. Pyritään perustamaan uusia ryhmiä jatkuvasti. Ja koko ajan on paljon tulijoita kriisivastaanotolle ja sitten meillä on paljon yhteistyökuvioita, koska täällä pääkaupunkiseudulla toimii paljon erilaisia järjestöjä, erilaisia auttamismuotoja. Niin ollaan paljon yhteydessä erilaisiin organisaatioihin joko yhteistyön tai asiakasohjauksen tai tiedotuksen vuoksi. Puolet asiakkaista on 18-50-vuotiaita. Ja sitten aika vähän meillä on nuoria kävijöitä sen takia, että täällä pääkaupunkiseudulla on paljon toimipisteitä, jotka auttaa nuoria.
ja tehdään tällaista työnjakoa eri toimijoiden välillä. Mutta ikäihmisten osuus on pikkuhiljaa noussut. Eli meillä on nyt 8% on yli 65-vuotiaita meidän kävijöistä.